Tiedättekö sitten mitä, likat? Niin, nyt tuli tämmönen paketti. Katsotaan mitä täällä on. Tuleeko päällikkö kattoon kanssa? Tuussa kattomaankin Suli. No niin. Katsotaan mitä siellä oikein on. Varo saksia. Ootas tosta. Älä mene siihen, kun se on sakset, hei. Sä viittis Milli yhtään jeesat. Viittikö sä tulla jeesaa? No, iskä koittaa jatkaa. Kisuli ja Milli, tulkaas kattoo. Se on tommonen himmeli. Hetkillä täällä on yksi ylimääräinenkin ruumitaan varmaan mun päästä tippunut. Kato, Kisuli. Nyt on meinaan semmonen peli, että rupeat sitä pyörittää, niin kyllä lähtee. Kiinnostaako? Milli, kato. Kato mikä härveli niskä teki. Eihän siinä mennyt kuin pari tuntia. Onko hieno? Onko? Melkoinen himmeli kuule. Nyt rupeat sitä kuule pyörittää, Kisuli tai Milli, kumpi vaan. Tällainen se toimii, kattokas. Näin.